pitänyt siihen souviin alkaa, että kyllä se virhe oli, että ei EUn kanssa meinaa suomalaisen viljelijän pinna kestää millään. Minä kysyn, mikä siinä EUssa nyt sitten eniten riipoo, niin sanoo, että kun nyt on tullut tuore määräys, että suomalaisen viljelijän pitäisi kansainvälistyä. Hänellä on kädet täynnä työtä jo tähän asti ja elämä on jo nyt semmoista, että joka helkkarin aamu hän herää 5 aikaan tähän sveitsiläisen herätyskellon soittoon. Laittaa kiireellä kahvin keittimeen siihen saksalaiseen sitä brasilialaista kahvipööniä, juo kahvinsa, juoksee kiireellä navetalle lypsämään englantilaista alkuperää olevaa karjaa sillä ruotsalaisella lypsykoneella. Välillä käy japanilaisella autolla vaskipalvelussa 10 kahvilla. Sitten lähtee pellolle vetämään sillä italialaisella traktorilla sitä itävaltalaista työkonetta. Ja kun iltalypsyltä tulee 7 aikaan kotio, istuu virolaiseen sohvaan, laittaa auki korealaisen television, katsoo amerikkalaista toimintaelokuvaa ja juo tölkin tanskalaista olutta. Mä sanoin, että no ei ole kyllä helppoa. Sitten kaveri sanoi, ei ole. Ja että kun ilta tulee 10, niin siinä hän oikaisee siihen ruotsalaiseen hesten sänkyyn vielä sen venäläisen muijansa viereen. Niin missä sitä vielä pitää kansainvälistä? Ja kyllä pitkälle on menty. Nuori viljelijä, ei ole helppo osa hänelle.